Jumalauta, täällähän on melkein siistiä nyt. Täällähän on melkein siistiä. Huhhuh. Täällähän on melkein siistiä. Joo. On vissiin roskikset tyhjennetty äskettäin. Lattialla nyt on vähän lehtiä ja roskaa, mutta nythän tää näyttää suht koht normaalilta. Joo, terve! Hyvää toljantaita kaikille. Nyt on toljantai, torstaipäivä. Täytyy lähteä vähän aamukävelylle. Hakee purkki maitoa, ettei lopu. Vettä. Vettä yrittää ripsiä, mutta ei haittaa. No niin, taas on roskapussi tyhjennetty. Mahtuu taas roskaa. Kestopussi. Kestopussi. Joo, silitkin jaksaa hyvin täällä. Tekee satoa. Nyt lähdetään vähän kävelylle. Viimeisillä rahoilla. Otetaan reppu selkään. Eihän siellä mitään sukkia tarvi. Mä ei oo vielä pakkastakaan. Joo. Olisiko tämä nyt se viimeiset rahat video? Tilillä on 18 euroa ja tässä on 7,5 euroa, mitä tässä nyt on, vähän reilu. 7 euroa. Tilillä on 18. Ja näillä mennään. Haetaan jotain pientä vaan. Maitopurkkia sellaista. Ei muuta kuin nyllertämään reppu selkään. Tässä se hullu taas liikkuu. Hullu, tossa se hullu menee. Hullu menee taas. Hullu tulee täältä. Täältä tää hullu taas tulee. No niin. Kaupassa taas käyty. Viimeisillä rahoilla video. Nyt tulee viimeisillä rahoilla ostokset. Viimeiset rahat meni. Jäikö yhtään rahaa? Jäikö yhtään rahaa? Ehkä 3 euroa jäi rahaa. Ehkä. Mut joo. Mitäs tänne tuli reppuun? Tavaraa. Maailman paras nakki. Maailman paras ketsuppi. Hellfire. Loistava ketsuppi. Nyt maailman parasta puuromaitoa. Ei tarvi. No ei tässä nyt kauppaa mennä viikkoon suunnilleen. Ensi tiistaina ehkä mennään tai maanantaina kauppaa, kun saa rahaa. Jos saa rahaa. Sitten tommosta paprikamajoneesia vaikka nakkien päälle, kun pistää leivän päälle. Sitten makrilli. Kaksi makrilli.
Voi leipä kinkku, paras kinkku. 2 kappaletta. On niin pieniä noin paketit, näin ne monta leipää kestä. Siihen loppu köyhän ostokset. Joo, en tiedä jäikö joku 3 euroa vielä, että saa ehkä 1 purkin maitoa. Mutta tällaista. Pakkaseen ei mahu, pistetään nää pakkaiseen. Tää kyllä noin säilys varmaan täälläkin. Ihan turha niitä on pakkaseen laittaa, kun ne tulee syötyä äkkiä pois. Mut joo, nyt täytyy tehdä yksi juttu. Muuten ei mahu tavaraa tänne, täytyy toi helvetin kattila tyhjentää pienempiin rasioihin. Täällä on vielä 2 annosta ainakin tätä. Nyt tää jauheliha saatu ostettua, kun ei ole rahaa. Meni kaikki näihin. Jauheliha on liian kallista nyt Laslolle. Mutta puurumaitoa on nyt riittävästi. Ai ai, muikeeta. Puurumaitoa, toikin joutaa jo pois tuolta. Pysyis nyt vähän aikaa auki, jos jaksasit pysyä. Sais nää eväät tänne ladottua. Täällä on taas vähän järjestelyhommia. Järjestelyhommia on täällä. Täällä on vähän tavaraa. Älkää kaatuko, pysykää pystyssä nyt. Porkkanaakin on vielä täällä, huh. Kyllä on herkkuja nyt Laslolla. On herkkuja. Joo, makrilliikin voisi, joku voisi lahjoittaa vaikka 100 purkkiä makrillia, niin se on ruisleivän kanssa hyvää. Mut tällainen on nyt Laslon jääkaappi, tää on muikea. Eikö ole muikea, tällään pitäisi olla joka päivä, siellä on vielä pepsiäkin tuolla pullollinen. Pepsiäkin on vielä. Joo, tohon tehdään nyt aamun juomat. Ja noi täytyy laittaa pienempiin purkkeihin. Joo, nyt tarvii 2 kättä. Pistetään noin pariin rasiaan. Oho, painovoima. Ai ai, vittu kun on jalat kipeät, vaikka ei kävele kuin muutaman parisataa metriin. Ja on saatana jalat, kun olis maratonin juos. Maratonin vetänyt vittu. Tästä tää on perkele. Vanhuksen elämä. Kunto on ihan paska. Mutta näillä mennään hautaan asti. Montako vuotta vielä Laslo täällä valittaa teille YouTubessa. Nyt tulee aivastuskohta. Ei sitten, ei väkisin. Viimeiset rahat. Katsotaan paljonko jäi rahaa tilille. Ei jäänyt varmaan kuin 3 euroa. Mutta näin torstai toivoa täynnä tunnelmiin. Hei hei.